Moikka tänne YouTuben puolelle. Nyt tulee vähän meikkivideota. Eli tosiaan tavallaan ystävänpäivä meikkiä tässä hahmottelen tosiaan ja näin, niin aloitetaan ystävällä. Hiukset pois tieltä ja näin. Aloitetaan vaikkapa tällä lumeinen tonerilla. Tosiaan. Näin. Sitä painelee sen tänne iholle. Jostain näin, että se pitää tehdä näin. Painolla ihan toita vuorolla. Mä oon nyt tehnyt sitten näin, mutta siis tää on tosi kiva tää lumeinen kirkas toneri. En tiedä, ootteko testannut ikinä, mutta kannattaa. Nää on hyviä nää lumeinen tuotteet. Tykkään kyllä. Sitten voisin laittaa vähän seerumia. Mulla on tässä tällainen seerumi, niin laitetaan sitä. Noin. Ja sitten käydään tää näin. Kasvot läpi niin, että se on imeytynyt kokonaan ihoon. Vähän pientä ihonhoitoa, kun tässä teen. Näin. Iho tuntuu heti niin kuin silämmältä. Joo. Tää on tosi kiva. Mä löysin tän normaalista. Tätä mä oon käyttänyt jo aika paljon. Sitten pistetään kasvorasva, eli mulla on käytössä tää Garnierin tämmönen Skin Cell Rose. Tää on tosi hyvä. Mä niin huulirasvaakin vois ehkä laittaa. Mulla on Akon tämmönen huulirasva. Ihana tää tuoksuu vaniljalta. Mutta siis mennään tähän kasvovoiteeseen. Noin. Ja sitten tämäkin. Iholle vaan laitetaan, että se imeytyy. Joo, mulla on ollut tässä aika paljon hashtagia, että mä en lähtenyt tänne YouTubeen oikein tehdä mitään, kun mulla on toi TikTokikin, mä oon alkanut sinne tekee videoita kanssa, mutta se on kiva välillä elvyttää tätä YouTubekin kanavaa vähän se, mutta joo. No niin, nyt se on, tuntuu, että se on imeytynyt. Se imeytyy siis ihan älyttömän nopeasti toi. Sitten laitetaan meikkivoidetta. Tai itse asiassa voisin vielä laittaa tätä lumeinen tätä tämmöistä kasvosuihketta. Ja on ollut sekin tänne iholle sitten. Niin saadaan hyvä pohja tuohon ystävänpäivän meikkiin. Sitten mä käytän W70 Skin Fresh meikkivoidetta sävyssä Nude Beige. Tää on ihan huippu. Tai siis se niinku sopii mun iholle tosi hyvin. Ja tää ei maksa paljon. Tää on normaalikaupasta. Tosiaan, ja olisiko tää joku 4 euroa siellä normaalikaupassa. Tää sopii mun iholle hyvin. Tai mun niinku ihotyypillä. Tää meikkivoide, niin sen takia mä tykkään käyttää. Aha, viesti tuli, mutta no joo. No joo, mutta kuitenkin niin noin tänne iholle. Menes nyt siitä. Joo. Niin mitä sä olinkaan sanomassa? Niin, mulla on tämä pieni hässäkö tässä, että mä tosiaan olen saanut Powerparkista kesätöitä nytten. Ja nyt mä jätsin sinne asuntoon.
Mä olisin saanut asunnon, mutta auto on välttämätön olla siellä siinä asunnossa, mihin niin kun olisin niin kun halunnut mennä tai lähteä asumaan, koska se oli halpa ja se oli iso asunto, se oli tilava ja kaikki, mutta auto on välttämätön siellä kuulemma olla siinä asunnossa. Puutaria laitan tässä. Mut siis no mä oon niinku sanonut, että mistä helvetistä mä saan auton niinku täältä. Siinä mielessä vähän huono juttu. Huono juttu, mutta on mulla muitakin asuntovaihtoehtoja. Esimerkiksi tämä asunto oli niinku Lapualta. Ja sitten mulla on asuntovaihtoehtona toi Seinäjoki myöskin, mutta ja mulla on nyt kahdesta Seinäjoen, tai yksi ainakin Seinäjoelta oli, ja sitten mä en tiedä missä se toinen oli, koska siis sitä ei sanottu. Se mies ei kertonut minulle, missä on minun sivellin. Tein siis kulmat, mutta siis niinku joku mies laittoi mun sähköpostia asunnosta. En tiedä mikä asunto, missä päin, mikä hinta, mikä tahansa. Mä kysyin, onko mä tarvittamassa asuntoa vielä. Mut nyt se ei vastaa mun sähköpostia. En tiedä. Mut joo. Ehkä se selviää tämän päivän aikana. Ehkä. En tiedä. Ja mä oon nyt koulusta pois. Sen takia, koska mulla on hirveä ahdistus ja stressi. Ja se laukaisee mun sairauden oireet. En tiedä, tiesittekö sairastavani mitä, mutta en nyt paljon täällä YouTubessa puhunut mun sairauksista. Todellakaan. Mikä toi ääni oli? Ihme ääni. No, kuitenkin niin. Jos et nyt tiedä, niin käykää vaikka TikTokista katsomassa, mikä mun sairaus on, koska siellä mä kerron enemmänkin sitten. Mutta. Niin. Sitten se ystävänpäivämeikki. Mä mietin, että mä laittaisin ehkä suvan mieluummin kuin tämän paintpotin ehkä. Koska jos mä alan tekee vaaleampaa meikkiä, niin tää on ehkä kivempi sit siihen tarkoitukseen tää suva. Koska tää on siis tarkoitettu tosiaan. Näin. Oho, sitä tuli nyt tosiaan liikaa. Siis mä en ikinä muista, että tulee aina ihan älyttömän paljon tätä tuotetta tuosta applikaattorista ja sitten. No, ehkä se sinne sulautuu. Joo, kyllä se sinne meni. Ei mitään hätiä, mitään. No niin, mitäs me nyt sitten aloiteltais? Aloitetaan vaikka tästä paletista. Jos mä saan auki tänne, laitetaan Georgia. Tuommoinen Georgia niminen. Niin tuommoinen sivellin käytetään kädellä ja noin ja tehdään tässä tämmönen pohja tänne. Tää on tämmönen vaalea, niin vähän pohja. Itse asiassa mä olisin kyllä valkoistakin voinut käyttää, enkä tämmöstä ihon väristä, mutta no, menkööt. Tajusin vasta nyt, että nyt olisin voinut sitten käyttää jotain muuta väriä. Tää näkyisi paremmin. No, eipä mitään. Joo. Sitten se vaaleanpunainen. Mä mietin täältä, että tekisin tällaisen vaaleanpunaisen meikin, mitä tekisi sitten.
Mä ajattelin, että mä laitan tästä nyt tällaiset. Nää on vähän kuluneet roskiin, mutta mulla on tässä siis lisää tätä. Niin tota. Pistetään nämä niinku silmiin. Ja tehdään niinku rajaus näiden kanssa. Rajaus. Näin. Ja sitten tota otetaan. Otetaan tästä paletista jotakin sävyä, tommonen kuin Harmony voisi olla kiva. Mihin mä sen siveytimen nyt laitoin sitten? Joo. Tuosta tota ja lähdetään tonne niinku sisänurkasta ulko no, niinku miten mä nyt sanoisin sen niinku tänne niinku näin. Tehdään tämmönen noin. Sitten pistetään concealeri tuohon noin. Sitten sekin häivytetään se tuohon. Näettekö te yhtään mitään, mitä mä teen? En tiedä. Toivottavasti näette. No niin. Sitten tota otamme tuolta noin, niin tästä paletista alamme laittaa noita vaaleanpunaisia sävyjä. Siihen mä tarvitsen sitten setting spray, eli mulla on Maybellinen tällainen. Ja sitten mä tästä näin. Ja alan ottaa tuota tumminta sävyä tosta tähän siveltimeen. Ja pakkaan sen tähän. Ja häivyttelen sen tonne. Pakkaan sen tohon. Ja häivytän sen tonne, ja niin siitä tulee niinku tommonen. Sitten mä otan vähän tuota toista sävyä tosta samaan siveltimeen ja laitan sitä tonne sisänurkkaan silleen, että se ei osu tohon, missä mulla on toi tossa. Ja näin, nyt se näyttää niinku tältä. Ja sit laitetaan tota kaikista vaaleinta samalla siveltimellä vielä niin tonne tähän. Näin. Näin, nyt sit tulee niinku ton näköinen. Sitten mä otan ihan sormella tästä vielä niin tota sävyä. Niin otetaan sitä sormella, niin kuin noin, ja painellaan se tohon kohtaan, missä mulla on concealeria. Näettekö te, mitä mä teen? Toivottavasti. Tässäkin on kyllä peili, mitä voi kyllä käyttää, mutta se on vähän tommonen. Anteeksi, mä menen nyt tänne. Mä oon pakko katsoa tuosta peilistä. Noin. Sitten otetaan tällainen pulleampi häivytyssivellin ja käydään rajat läpi. Tällä häivytellään näin. Nyt se näyttää niinku tältä. Ihan kiva.
Sitten tehdään pienet rajaukset vielä kaupan päälle. Täällä on mustaa lumiväriä, niin tehdään mustalla lumivärillä rajaukset. Mulla on siis tämmönen pieni tarkka rajaussivellin. Tää on Duroy rajaussivellin. Sitten mä otan tosta ihan tota mustaa tähän siveltimeen näin ja näin ja alan se sitten laittamaan tonne. Katsotaan mitä tästä tulee. Mä oon tosi huono tekee rajauksia, mä siirrän teitä vähän näin, että te näette. Ja sit mä alan niinku tuolta rajaamaan. Niinku tein tommosen kissaviirun tonne. Sama juttu toiselle puolelle. Tommonen kissaviiru tonne. Lisää väriä. Hitsi kun mulle kivaa tässä pöydällä yhtään. Sitten silmä kiinni. Ja rajaus sinne. Saisinkohan mä teidät nyt näkymään. Niin kuin noin. Näettekö? En tiedä näettekö, mutta katsotaan. Sitten mä alan tavallaan niin kuin täyttää sitä. Niin kuin täältä. Niin kuin rajataan se. Mä en tiedä, tajuutteko tai näettekö, mutta sitten mä väritän sen. Niin siitä tulee niinku tommonen kissarajaus. Katsotaan miten tää puoli onnistuu. On vähän sillä, että onnistuuko nämä. Tarvitsisi harjoitella enemmän näitä rajauksia pitäisi harjoitella enemmän. Koska mä oon tykästynyt näihin kyllä nyt tosi paljon. Niin. Näyttää niinku tolta. Ihan okolta näyttää tässä vaiheessa vielä. Et ei oo mennyt pilalle. Muuten mun koko ystävänpäivän meikki menee pilalle, jos tää nyt ei niinku onnistu. Vähän tuolta vielä. Joo. Käännän teitä taas. Joo, kyllä nää täytyisi ihan onnistua, kyllä. Näyttääkö ihan tyhmältä? Mihin mä nyt sen siveltimen heitin? Vieläkään näitä rajoja läpi. Mut joo, ihan ok mun mielestä. Vai mitä mieltä, en tiedä siis. Sitten revitään nää irti. Niin tulee niinku tommonen. Ja tommonen. Nää voidaan säästää, koska niillä voi olla käyttöä. Ja nyt mä näytän niinku täältä. Aika yksinkertainen, helppo tehdä. Sitten mä käytän maskaraa. Mä käytän, pistetään vaaleanpunaista maskaraa, koska mulla on siis niin kuin vaaleanpunainen tämä Sky High maskara. Sinne isomperi. Mut sinne alle tarvitaan primerin, joten me laitamme primerin alle. Tää on Essence'n Last Primer. Tämä, tämmönen, niin Niin. Teemme tällä.
En tiedä yhtään mitä kello on. Eihinkö mä tehdä tän loppuun, kun mun pitäis nähdä kaveria about 12 aikaa ja näin. Niin. Nyt en oo ehtinyt katsomaan kelloa, että mitä se näyttää. Mutta ehkä mä ehdin just. Täytyy vaihtaa vielä vaatteet ainakin ja sillain, niin sit mä vaan niinku pistän laukun kuntoon ja lähden. Piti nähdä kaveria tosiaan, niin siksi mulla tässä vähän hoppu onkin, kun en tosiaan tiedä sitä kelloa nytten. Niin antaisin sen hetken aikaa vaikuttaa siinä, mutta mitäs mä kaikkea kertoisin nyt. Siis olen tosiaan päässyt kesätöihin Powerparkkiin ja pistetään tämä ripsiväri, tää on ihana. Mutta siis niinku tosiaan Powerparkkiin kesätöihin. Pääsin siis laitapuolelle töihin. Äiti ei ole kauhean innoissaan asiasta. En tiedä miksi. Kaikki kaverit on onnellisia mun puolesta. Ja mä haluaisin, että mun äitikin olisi onnellinen mun puolesta. Mutta ei se vaan ole. En tiedä miksi. Mut kuitenkin. Ja tosiaan on saanut asuntotarjouksia. Mutta niissä tarvii olla auto ja sen takia mä nyt haenkin jostain about Seinäjoen keskustasta asuntoa, mistä kulkee niin kuin bussi Powerparkkiin. Että mä pääsen niin kuin töihin, tiedättekö, koska mulla ei ole autoa ja mä en ole yli 6 vuoden ajanut autoa. Niin haluaisin kyllä ajaa autoa, että se ei se niin kuin siitä ole kiinni. Mut en tiedä mistä mä saan tähän hätään sit auton vaan. Et se niinku tässä on se ongelma niin sanotusti. Niin, että jos teillä on ehdottaa jotain asuntoa Alaharvan kautta Seinäjoen kupeesta, niin kertokaa mulle. Koska mä haluan oikeesti sen asunnon, niin mä haluan oikeesti päästä töihin sinne, koska jos mulla ei asunto, mun ei mitään järkeä olla siellä töissä. Koska en voi niinku mennä Tampereelta koko joka hemmetin päivä töihin sinne, ei oo mitään järkeä. Niin. Sen takia sitten haen asuntoa niin kuin sieltä suunnilta. Mutta mitäs tykkäätte mun ripsistä? Tää ei hirveesti näyttää maskara. En tiedä, siis mä rakastan tätä, mutta tää ei vaan näy. Tää on vähän huono siinä mielessä. Tässä kokeilla noita irtoripsiäkin laittaa, niin sit ehkä näkyis paremmin, mutta niitäkin mun pitää vähän reenata vielä. Siis kyllä mä niinku tavallaan osaan laittaa ripset. Mut sit taas siinä tulee semmonen, mä tiedän. En tiedä. Täytyy rauhassa treenailla. No joo, ehkä tää nyt riittää. Mä laitan W7 tätä Honolulu bronzeria. Tää on ihan hemmetin pigmenttinen. Mä en halua mitään hirveetä pigmenttiä tulevaksi. Tää on ihan sairaan pigmenttinen vielä kaupan päällä. Vaikka tää onkin vaan
tupla-V7, mutta tää on siis oikeasti tosi pigmenttinen, niin kuin näette. Sitten poskipuna. Mä käytän tätä poskipunaa, tätä Juise tämmöistä nestemäistä poskipunaa. Tää on aivan ihana, mä tykkään tästä tosi paljon. Tää antaa nätin hehkun kasvoille. Ai että. Sitten tässä on hyvä tuoksukin vielä, että sekään ei ole niinku huono juttu. Kattokaa nyt kuin ihana tulee. Vähän tuohon noin ja... No joo, ehkä tää on hyvä. Mitäs tuossa on palunut jotain ripsiä tai jotain, en tiedä. En tiedä. No joo, sitten highlighteri. Mitäs mun highlighteri menee? Highlighteri on luokassa. Highlighter on luokassa. Se on aina luokassa siis. Aina hukassa. Miksi täällä on sipellinkipiä? Siis mä mietin, että tää mulla on tämmönen H&M-paletti. Täällä on tollaista kimalletta. Se voisi ehkä vielä sopia tohon. Missä tuulipunaakin voisi laittaa? Tai itse asiassa laitetaan tosta paletista mieluummin. Tää pysyy paremmin kuin sitten taas toi, mutta mä haluan tietää missä highlighter on. Tossa mä käytän Marilyn. Anteeksi, highlighteria. Highlighteria käytän. Tää on kiva highlighteri. Tää on tosi nätti värisävy. Sain tän joskus jostain normaali paketista. Sitten vois ehkä vähän laittaa tuonne sisänurkkaan myös. Noin. Vähän tuohon nenän päällekin ja noin. Sitten tämä naplan, tämä ääni karkaa jonnekin. Otetaan tosta vähän tota ja sitten tää vähän kimalletta. Näin. Ei tietenkään tuohon tuon rajauksen päälle, mutta tuohon kuitenkin. Ja näettekö? Tuohon ton vaaleanpunaisen päälle. Noin. Ystävänpäivän meikki. Tosi nätti mun mielestä siis. Joo. Kyllä. On nättiä. Tosi nättiä. Setting spray. Mitä setting spraytä mä käyttäisin? Käytetään vaikka tätä Essensen tällaista fixing spraytä. Tää tuoksuu niin hyvältä. Noin. Ja sitten silmälasit päähän. Ensin puhdistus niistä, että nähdään jotain. Näin. Sitten voidaan laittaa vielä huulipuna. Mä ajattelin käyttää tätä pinkki vaaleanpunaista
on saatu vaaleanpunainen, niin ei ole ehkä ihan hyväkin. Joo, mä laitan tota vielä. Vielä sitten. Sitten mä rajaan huulet tällä Rainbow Drops tämmöisellä rajauskynällä. Näin. Näin. Tää on Lovelin joku tämmönen. Ja sit laitetaan tätä. Tää on Essensen tämmönen. Tulee ihan älytön määrä tuota tuotetta. Näin. Sitten pistetään valo pois. Noniin. Tämmönen ystävänpäivämeikki tuli tänään tänne YouTuben puolelle. Anteeksi, tää on kestänyt puolisen tuntia tämä video, mutta mulla menee aikaa paljon meikkaamiseen. Mutta hei, kiitos sulle, kun katsoit tämän videon. Tilaa mun kanava, jos kiinnostaa mun meikkiaiheiset videot. Ja tilaa mun TikTokki, jos kiinnostaa Ida Emilias. Laitan sen tähän. Ja mun Instagramista käykää tykkäämässä ja mun blogia seuratkaa ja kaikenlaista muuta, mutta ei mitään. Hei, kiitos vielä kerran, kun katsoitte videon, ja aivan ihanaa ystävänpäivää kaikille. No niin, heippa!